Hedin Automotive edustaa Suomessa 9 automerkkiä 15 paikkakunnalla ja 21 toimipisteessä. Me tarjotaan kaikki autojen myyntiin, huoltoon ja korjaukseen liittyvät palvelut. Meillä Hedinillä asiakkuusviestintä on tällä hetkellä keskittynyt tosi paljon siihen, että me ollaan kerrottu meidän asiakkaille tekeillä olevasta brändimuutoksesta, eli siitä, että meistä on tullut Hedin Automotive Laakkosen sijaan. Muita tärkeitä asioita ilman muuta meidän asiakkuusviestinnässä on se, että me osataan oikea-aikaisesti lähettää meidän asiakkaille sellaisia viestejä, jotka ne asiakkaat kokee enemmänkin palveluksi kuin markkinoinniksi. Hedin Automotive-asiakkaat voi varata huollon niin online-palvelusta kuin puhelinpalvelusta. Tietysti ihan tämän fyysisen myymäläkanavankin kautta jonkun verran huoltoja varataan, mutta meille ehdottoman tärkeä on se online-kanava. Huoltojen online-varaamisen merkitys meille on tosi tärkeä sen takia, että mitä enemmän me voidaan parantaa asiakkaiden itsepalveluastetta, sitä paremmin me voidaan vapauttaa meidän henkilökuntaa palvelemaan heitä paremmin niissä tilanteissa, joissa asiakkaat ei pysty palvelemaan itse itseään. Markkinointiviestintä huollon asiakkaille tulee olla ennen kaikkea oikea-aikaista ja tapahtuu oikeassa kanavassa. Autoflows on muuttanut meidän asiakasviestintää siten, että meidän on entistä helpompaa tavoittaa huollon asiakkaat oikea-aikaisesti ja entistä isompi osa niistä me saadaan ohjattua siihen online-varauskanavaan Autoflowsin kautta. Autoflows mahdollistaa sen, että entistä isompi määrä ihmisiä varaa huoltoja itsenäisesti ja oikea-aikaisesti ja sitä kautta se ei oikeastaan työllistä meidän korjaamon henkilökuntaa muuta kuin sitten siellä suorittavalla puolella ja sehän tässä kaiketi on koko homma ideakin. Autoflowsin avulla voidaan lähettää keskitetysti nämä huoltokutsut ja saada sitä kautta lisättyä sitä asiakkaiden itsepalveluastetta. Mutta toisaalta me ei olla aina sitten naimisissa sen keskitetyn tekemisen kanssa, vaan korjaamokohtaisesti he voivat itse kontaktoida potentiaalisia asiakkaita Autoflowsin kautta.